huomiseen SHIK-otteluun valmistavat viimeiset harjoitukset ovat juuri takana. Miltä se meininki näytti harjoituksissa? Ihan hyvältä näytti, että jalka ei näyttänyt hirveästi painavan pojilla. Toivottavasti se ei paina huomennakaan. Sulla on nyt kahdesta edellisestä matsista molemmissa tullut maali per matsi. Miten kausi varmaan lähtenyt aika paljon paremmin käyntiin kuin mitä viime vuonna? Joo, parempi fiilis ja parempi fiilis kuin joukkueessa. Ja jotain ihan hyvin lähtenyt joo. Sitä pitää jatkaa, ei se ole kuin kaksi peliä vasta takana. Teillä oli tuossa viime matsissa Mypa vastaan Marinkovicin kanssa pieni kivi, paperi, sakse -tyyppinen ratkaisu, että kumpi saa vetää. Mitä luulet, mihin Marinkovicin veto olisi lähtenyt, jos hän olisi voittanut? Sitä en kommentoi, mutta ei se ehkä ihan yhtä hyvin olisi lähtenyt kuin mulla. Mutta molemmat oli vähän mietti siinä, että onko hyvä vire ja päätettiin ratkaista se sillä. Toivottavasti se olisi tehnyt maali siitä kanssa. Miten, kun Mika tulee takaisin tohon, niin luuletko, että silti löytyy sieltä joku vapari, jonka säkin saat laukoa? Joo, ja parasta siinä on se, että vastustaja ei tiedä kuka vetää. Meillä on monta äijää, niin ei kannata antaa vapareita meille. Miten huominen vastustaja SHIK, kuinka tuttu ryhmä se on sulle? No ei hirveä tuttua, että ihan mielenkiintoista, kun on uusi joukko ja ennakkoa ei hirveästi tietoa. Tietenkin nyt jotain pelaajia tuntee, mutta ei sitä hirveästi ole tietoa, mutta se on ihan mielenkiintoista. Minkälaisia odotuksia huomiseen otteluun? Voitto. Hyvä, kiitos. Kiitos. Jouduin nyt aika yllättäen tuossa viime keskiviikkona vetovastuuseen ryhmästä, kun päävalmentajamme Job Traxma joutui lähtemään kohti Hollantia perhesyistä. Miltä se matsi ensinnäkin näytti valmentajan kannalta? No mun mielestä pelatti hyvää ottelua. Toinen ottelu huomaa, että se ensimmäisen ottelun jännitys oli ohi. Pojat pelasivat niin kuin tasapainoisen peliä sekä hyökkäys- ja puolustussuuntaan. Sellainen rentous näkyy pelaamisesta selkeästi verrattuna siihen ensimmäiseen otteluun. Mun mielestä se oli hyvä ottelu. Sillä tavalla niin kuin ajattelin, että se tulee olemaan vaikeampi, kun Myllykoski vaihtoi aika paljon pelaajia otteluun. Että olisi ollut tempo kovempi meidän puolustuskohden, mutta hyvin se mun mielestä meni. Tässä on nyt sen jälkeen ollut pari päivää aikaa valmistautua tuohon huomenna olevaan ensimmäiseen liigakotiotteluun. Miltä tekeminen on näyttänyt? Ihan hyvältä. Tietysti nyt on aika paljon ollut jouduttu palauttelemaan. Monta matsia. Tämä on kuitenkin kuuden päivän sisä tulee olemaan kolmas ottelu, niin ei siinä kauheasti niin kuin harjoittelua enää mitään aikaiseksi saada. Kyllä se on enemmän palautumista ja vireyden pitämistä ja katso kuka on sitten semmoista, kun pystyy pelaamaan. Että tästä jonkun verran täytyy ruveta miettimään rotaatioita. Että se on kuitenkin kova rasitus pelaajille tämä rupeaminen tässä alkuun. Onko nyt kokoonpanosta jotain uutta viime otteluun nähden? Palako joku kokoonpanon tai? No Joni Aho ainakin harjoitteli tänään ja tuosta uutteltiharjoitusten jälkeen niin on valmis kyllä pelaamaan huomeen. Et katsotaan nyt, että onko illalla sit huonompi vai parempi, mutta näyttäisi kuitenkin, että olisi kokoonpanos mukaan, mikä tietysti positiivinen asia. Miltä toi huominen vastustaja SHIK näyttää? No SHIK näyttää hyvältä joukkueelta. Ennen harjoituksia tänään katseltiin vähän, miten ne pelaajia niin edespäin, avainpelaajia ja pelisysteemiä. Ja pelaava taitojoukkueet. Paljon hyvin kombinaatioita. Tulee mielenkiintoinen ottelu, että kaksi samantyylistä joukkueet kohtaa toisensa. Odotan tiukkaa ottelua. Hyvä. Tsemppiä matsiin ja kiitos. Joo, kiitos.